Mikä nyt on hauskaa, hä? Mitä sä sanoit oikein? Mitä tapahtuu? Annu, sulla on pipokin pinossa. Annu, mitä nyt tapahtuu? Sano nyt tulla. Anna tulla ulos. Ei lopeta se kuvaaminen, Annu kuolee kohta. Annu kuolee. Hei. Anna se nyt tulla ulos sen jutun. Kujere. Kujere. Kerro äsken tuolla. Ei alkanut selvipää vitsin tää pitää. Onks Hannu tänään menossa panemaan mukaan? Jos jollain saa, se on toinen. Otan korttu pois päästä, se pitää olla eri vaan. Se helpottaa hetkeen. Hieno korttu, hieno korttu. Niin mikä se juttu oli? En muista enää, nyt rauhoittunut. Hepuli loppu. Mut hieno korttu on päässä, tosi hieno. Hei. Kumpi loppu, hepuli vaan? Jäden tyttöystävän kavereille terveisiä, tässä olisi tosi hieno mies. Soitelkaa. Salama on varmaan hyvä.